kädet ja käännän katseen ylös taivaisiin. En mitään näe, mutta tunnen, että joku siellä katsoo ja meitä kuuntelee. Hän on Jeesus, hän kaikki pelastaa. Jos joku läheisistä sairastaa, saa meidät parantaa. Kun ristin kädet ja käännän katseen ylös taivaisiin, en mitään näe, mutta tunnen, että joku siellä katsoo ja meitä kuuntelee. Hän on Jeesus, hän kaikki pelastaa. Puoleen Jeesuksen ja uskot Jumalaan, pyydät synnit anteeksi ja alat rukoilemaan, askeleet uuteen elämään, tekee kaikesta helpompaa. Kun ristin kädet ja käännän katseen ylös taivaisiin, en tunnen, että joku siellä katsoo ja meitä kuuntelee. Hän on Jeesus, hän kaikki pelastaa. Kun ristin kädet ja käännän katseen ylös taivaisiin, en mitään näe, mutta tunnen, että joku siellä katsoo ja meitä kuuntelee. Hän on Jeesus, hän kaikki pelastaa.